No niin, tässä vielä ennen Halliassamman lopputurnausta vedetään viimeiset reenit tähän perjantai-iltaan. Ja tähän tuli joukkueelle vähän muutakin puuhaa, eli tultiin Rajala Pro Shopiin ottamaan pelipukukuvat tulevaa kautta varten ja napattiin Jakosen Milla tästä pelaajahaastatteluun samalla. Milla, kerro vähän itsestäsi ja mitäs muuta kuin sä puuhaat kuin pesistä? Joo, eli mä oon 21-vuotias. Mä opiskelen Joensuussa fysiikkaa pääaineena. Joskus pitäisi sit valmistua fysiikan opettajaksi ja luokanopettajaksi. Sitten tässä mä sit vapaa-ajalla kuljen Pori-Joensuun väliin junas viikonloppuisin ja oon viihtynyt Joensuussa ihan hyvin. Okei, no sä oot kuitenkin pelannut pesäkarhuissa aina, niin mikä se on se juttu, mikä saa sut pysymään täällä Porissa? Täällä on tosi hyvin kavereita mulle tässä joukkueessa ollut aina ja sitten jotenkin tuntuu kauhean vaikeaa, että joutuis jättää ne. Ja mä oon viihtynyt tosi hyvin tässä joukkueessa, ne ei ole halunnut lähteä. No ne, ketkä on Porin kentällä tai pesäpallostadionilla käynyt, niin tietää, että sä pelaat kakkosvahtia ja Porissa toi kakkospuolen katsomo on tosi lähellä sitä kenttää, niin mitäs paljon sieltä katsojilta satelee ohjeita peliaikaan? Kyllä sieltä aika paljon huudellaan, mutta ei siihen jotenkin peliaikaan kiinnit huomioon, eikä sitä välttämättä aina huomaakaan, että siinä peliaikaan keskittyy vaan pelaamaan. Ja kyllä sieltä välillä tulee aika hyviäkin kommentteja, mutta ei niistä vaan välitä. Okei, no sitten tähän loppuu vielä tämmöinen helppo peruskysymys. Jos saisit tavata kolme suomalaista huippu-urheilijaa, niin ketkä ne olisi ja miksi? Kolme huippu-urheilijaa? No ainakin Teemu Selänne. Sen haluaisin ainakin nähdä. Ja sitten toinen voisi olla Valtteri Vilppula. Vähän tällaista jääkiekkopojanteista. Joo. Ja sitten Kiira Korpikin, sen voisin tavata kanssa, olisi kiva. Okei, hyvä. Kiitoksia tästä. Joo, kiitos.